Morjesta vaan! Tervetuloa ohjelmaan 5 tähden videovinkit. Tämä on uusi ohjelma. Semmoinen ohjelma, missä mä käyn täällä Tampereella, kun meillä on tää 5 tähden elokuvadivari. Niin meikäläinen aina käy ehkä kuukauden parin välein siellä sitten. Käyn tsekkaamassa vähän valikoimaa ja otan sieltä messiin muutamia julkaisuja, joita tämän mestan pitäjä Kaitsu haluaa sitten tuoda esiin. Eli tää on vähän tämmönen niinku buffi promovideo, että mitä siellä on valikoimaa, mitä sieltä saa ja niin sieltä kannattaa sitten käydä kysymään näitä, jos tällä videolla näyttää olevan mielenkiintoisia juttuja. Sen takia mä teen tätä videoa, koska niin kun mun mielestä tämmöiset kivijalkamyymälät, niin ne on semmoista vähän katoavaa kansanperinnettä Suomessa ja muuallakin maailmassa, joten se on semmoista, mitä kannattaa tukea, koska se on semmoista, niin kun mitä ei välttämättä verkkokaupassa asioidessa saa semmoista, että tapaat muita asiakkaita ja sä pystyt hypistelemään niitä, tunnustelemaan. Saattaa löytyä semmoisia, mitä sä et olisi niin kun todellakaan olisi miettinytkään, että sä olisit ostanut. Ja niin kun yllätyksiä saattaa sattua, että se on kyllä tämmöistä videokulttuuria, mitä vaalitaan. Pyrin sitä sitten tallentamaan pienen rahtuisen näihin videoihin sitten. Ja muutenkin siis on huomannut, että aina kun mä teen 5 tähden leffa divarista videon, niin siellä on yleensä paljon katsojia. Että se on semmoinen mesta, mikä varmasti kiinnostaa paljon siellä kotikatsomassa teitä juuri siellä, jotka katsotte tätä, että niin kun, eipä siinä mitään muuta sen kummempaa tähän ole. Mutta eiköhän ole aika sitten mennään tekemään ensimmäinen reportaasi tuosta mahtavasta videodivarista. Let's go! Nonni, I am back, olen selkä. Eli nyt käytiin videodivarissa ja meitsi otti sieltä läjän filmejä, jotka mä haluan sitten vähän tarkemmin esitellä teille sitten. Että nää on tosiaan saatu sieltä esittelytarkoituksia, ne on saatavilla sitten 5 tähden leffa divarista. Nää ohjelmassa käytetyt filmit sitten pistetään sinne johonkin ylös sinne erityiseen paikkaan, koska saattaa olla osan mä näistä avaa ja sitten toivottavasti en kaikkia joudu itse ostamaan sitten vaan. Mutta haluaisin näyttää osan näistä, että mitä siellä sisällä on ja varmaan teitäkin kiinnostaa sitten. Mutta ihan ensimmäisenä meillä on täällä suomalaista julkaisua, kyllä. Suomessakin vielä julkaistaan jotain herkkuja. Oi. 5 tähden videovinkkiohjelman kunnia, ensimmäinen kunnia olla ensimmäinen julkaisu, mitä tässä esikälle esitellä on John Carpenterin Escape from the New York. Kyllä, tää on Future-filmin julkaisu, Studio Canal julkaisu, ja tää on 40-vuotis juhlajulkaisu, ja niin tässä on runsaasti ekstra materiaali, kuten takakannessa sanotaan. Joo, eli vihdoinkin, siis sitä mä sanon, että niinku tää on, siis mun mielestä tää olisi pitänyt julkaista jo 10 vuotta sitten, mutta ei kai se nyt sitten, kun nyt kerta on tämmönen juhlavuosi, niin kai se sitten niinku tarvii sitten kuitenkin niinku myös olla niinku Suomessa vihdoinkin saadaan Blu-ray, niin kai se on sitten kuitenkin juhlimisen arvoinen asia.
Studio Kanal julkaisi sen kyllä 4K-julkaisunakin, mutta Future-filmi ei tähän päivään mennessä ole kyllä julkaissut 4K-levyä, joten niin kun, se on ehkä linjassa sitten heidän kanssaan, että tätä ei julkaistu sitten 4K-levynä. Niin, no, se on ihan harmittaa, mutta ymmärrettävää kyllä. Kenties jonain päivänä me saadaan Futureltakin ensimmäinen 4K Ultra HD-levy. Luetaanpas takakansi. John Carpenterin kulttimainen saavuttanut toiminta-elokuva Pako New Yorkista nyt paremmalla laadulla kuin koskaan. No ei toi pidä paikkansa, koska on 4K Ultra HD-julkaisuun kuitenkin. Vuonna 1988 rikollis rehottaa ja Yhdysvallat päättää ratkaista tilanteen muuttamalla Manhattanin saaren yhdeksi suureksi vankilaksi, joka eristetään täysin muusta maasta. 9 vuotta myöhemmin presidentti Donald Pleasence kuljettanut lentokone kaapataan ja se syöksyy keskelle rikollisten kansattamaan New Yorkia. Presidentti selviää maahansyöksestä, mutta joutuu heti rikollisten vangiksi. Entinen erikoisjoukkojen palkittu sotilas, nykyinen vanki Snake Plissken, eli Snake Plissken Kurt Russell pestetään vasten tahtoaan pelastamaan presidentin pelastajaksi. Peluissa on Yhdysvaltojen tulevaisuus ja Snaken henki. Tämä filmi ei paljon selitteile sen kummemmin kaipaa. Meitsi avaa tämän, koska if I open it, I bought it. Tämä muutenkin olisin varmasti hommannut kyllä. Minkälainen levy meillä on täällä sisällä? Ja hei, Kurt Russell täyttää 70 vuotta, oliko se nyt 17.3. niin silloin olisi, mä ajattelin vähän, että mun kanavalla voitaisiin pitää yhteiskatselu Escape from the New York. Ja ajattelin sen juuri tältä levyltä hakea, siis katsoa. Joten nyt kannattaa hakea 5 tähden leffa divarista oma kappale sitten tätä Blu-rayta. Olikohan tää DVD:llä saatavilla? Ei varmaankaan. Ja suomenkielinen, siis tää on aivan mahtavaa, katoavaa kansanperinnettä. Suomeksi on nimi Pako New Yorkista. Näitä nykyään ei enää harmi kyllä näe kauhean usein, että suomeksi on kirjattu. Joten hei, homma on 40-vuotisjuhla, julkaisu Snake Pilsnerin seikkailusta ja katsotaan tää sitten. Yhteiskatsellaan 17. päivä maaliskuuta. Jos nyt sanoin väärän päivämäärän, niin olen typerä, mutta siis joskus siinä maaliskuun puolessa välissä se on. Hei, seuraava Suomi-julkaisu. Tässä lukee Dolby Digital Stereo original title ja ei lue kuvasuhteesta mitään, mutta uskoisin, että tämä on anamorfinen 2.35. Se ei valitettavasti lue tässä kannessa mitään, mistä mä en nyt sitä saa sitä tietoa selville, mutta olettaisin todellakin näin. On vuosi 1990. New York Bronxin kaupunginosassa eivät määrää lait, vaan jengit. Rullaluistimalla liikkuvat jengit kylvät tuhoa ja käyvät reviiritaistelu. 17-vuotias Anne saa tietää, että hän on suuren asevalmistajan The Manhattan Corporationin perinne. Moraalisesti arvottava perintö aiheuttaa Annelle dilemman ja hän päättää lähteä turvallista Manhattanilta rosoiseen Bronxin. Elokuvasta Mad Max, soturit ja Pako New Yorkista vaikuttaa sanoa, että Bronxin asfalttisoturit on 80-luvun toiminta-elokuva parhaimmillaan ja se on kuvattu paikan päällä New Yorkissa. Nonni, ihan hyvä Enzo G. Castellarin filmi. Mark Gregorio on pääosissa. Tämä on kyllä semmoinen filmi, mikä on ehdottomasti alan miesten katsottava kyllä. Ja tämä on varmastikin leikkaamaton versio, se oli varmaan 5 minuuttia saksittu se saakeli, suomalainen VHS. Ja vasta nyt saadaan niinku digitaalinen julkaisu suomeksi tekstitettynä, mikä on mind-blowing ottaen huomioon, että me elämme internetin ja tietotekniikan maailmassa. Mutta parempi kai sekin on myöhään kuin ei milloinkaan sitten. Bronx Warriors, todellakin hae sieltä. Hae 5 tähden leffa divarista. Sitten vähän spesiaalimpia bokseja, mitä meikäläinen sai tuossa esiteltäväksi. Fu Manchu, eli Christopher Lee, Fu Manchu Cycle. 65-69 on tuosta tehty, mitä? YKK5 Fu Manchu-filmiä. Mä en ole ikinä nähnyt yhtäkään Fu Manchu-filmiä, mutta eikö sitä joku aasialainen äijä? Niin miksi Christopher Lee näyttelee sitä? Hänhän on brittiläinen äijä. En osaa sanoa. No anyway, Indikator on hieno julkaisija, ja kuten nähdään täällä on täällä on tämmönen kirjanen on tuolla, paksun näköinen kirjanen, ja sitten on ilmeisesti joku toinen vihkonen siinä. Castle of Fu Manchu, Blood of Fu Manchu, The Vengeance of Fu Manchu ja Price of Fu Manchu ja Face of Fu Manchu on tässä löytyy. Ilmeisesti kaikki nämä Fu Manchu-elokuvat. Ja tämä on numeroitu limited edition, ja tämä mikä minun käsissäni on nyt esiteltäväksi, niin tämä on numero 3025 6000 kappaleesta, joten aika limited edition se on kyllä. Aivan mahtava boksi kyllä. Meikäläinen ei nyt sillain hirveästi. Ja muutenkin tää tämmönen hammeri
Hammeri-osasto, siis pois lukien nämä klassisimmat kauhujutut, niin se ei välttämättä ehkä ole meitsin semmoinen kuppi teetä, mutta siis ymmärrän hyvin kyllä, jos joku niistä tykkää sikana. Nämä on 4K-restauraatioita, originaali monoääni, näyttää olevan jokaisessa kommenttiraitaa, sitten on interview, siis täällä on vaikka kuinka sikana ekstraa kyllä, niin kuin tässä niin kuin ei, koko takakansi on niin kuin täynnä niin kuin ekstroja, ja siis niin kuin ottaen huomioon, että tässä on vielä tämä booklet ja nää, niin tässä on varmasti niin kuin viihdettä kyllä niin kuin päiväkausiksi, kyllä. Sitten, kuten sanoin, niin tässä on jälleen kerran taas Hammer Special Boxi. Don't watch alone, have a brave nevertheless friend with you. Nerveless friend with you. Eikö se, niin kuin, jos se on niin kuin hermoton kaveri, eikö se, jos sulla on nerveless friend, niin se olisi koko ajan. Okei. Hammer Volume 4, Faces of Fear. The Revenge of the Frankenstein, hyvä. The Faces of Dr. Jekyll, en ole nähnyt. Taste of Fear, The Damned. En ole muuten Taste of Fear nähnyt, mutta The Damned on hyvä, jos se on se Oliver Reedin filmi. Kyllä se on Oliver Reedin filmi. Se, missä se saa säteilyä, muistaakseni Oliver Reed, ja sitten se tulee joku monsteri äijä. Siis muuten Revenge of the Frankenstein, se on klassikko, ja se löytyy muuten Egmont DVD:nä tuolta. Mutta nämä muut ei ole kyllä meikäläiset tutulla Damnedin ulkopuolella. Taste of Fear, en tiedä mitään, Two Faces of Dr. Jekyll. Se kyllä todistaa siitä, että siis niin kun, mä en ole niin, niin sanotusti semmoinen kauhean Hammer-mies, niin mä en ole niin kauheasti näitä nähdä. Täällä näkyy olevan 4 tämmöistä tavallisen kokoista Blu-ray-koppaa. Ei ole mitään vihkosta täällä sisällä. Ja mutta siis näkyy olevan kuitenkin extras up the ass tuolla, kun takakantta tavaa sitten, että niin kuin varmasti erinomainen julkaisu on kyseessä. Tämä näyttää vähän erilaiselta, tämä Hammer Volume 5, oliko se 5? Volume 5, Death and Deceit. Tämä näyttää niin kuin enemmänkin joltain toimintaelokuvan kannalta, mutta katsotaan, mitä tässä on. Visa to Canton, never heard, The Pirates of the Blood River. No, never heard. The Scarlet Blade, never heard. The Brigand of Kandar. Täysin tuntemattomia Hammerivilmejä meikäläisen. Nämä pitäisi kyllä joskus ottaa kaikki varmasti työn alle. Ja kuten edellisessäkin, niin tässä on meillä 4 tavallisen kokoista keissiä sitten. Ja koko takakansi täynnä sikana selostuksia kaikista ekstroista. Mä en jaksaisi yhtään alkaa purkamaan näitä, mutta sen verran sanon, että nämä on High Definition Masters of All Four Films, ei siis 4K Master. Tässä on 4K Masterit, tässä Of Revenge of the Frankenstein, 2K on ilmeisesti muista sitten jo. Sillä on väliä, millä resoluutiolla on masteroitu noi, filmit filmiltä, tai digitaaliseksi filmiltä sitten. Ja kommenttiraitaa on, extra on, videoesseitä on, siis taas jälleen kerran niin kuin, siis on näillä, ollaan näillä boksella hintaa kyllä, mutta niin kuin mieti kun ostaa, niin mieti paljon sillä saa niin kuin rahalle vastinetta, siis ihan sikana. Ja siis tosiaan niin kuin, siis toivoisin, että mulla olisi niin kuin, mä pystyisin selittämään noista enemmän, mutta en pysty. Mutta sen sijaan tästä mä ehkä pystyn muutaman sanan. Ai, The Wonderful Worlds of Ray Harryhausen, Volume 1, 55-60. It came from beneath the sea, 20 miles to Earth, ja Three Worlds of Caliber. Muistatte, että meikäläisillä on kaikki Suomessa Egmontin julkaisemat Harryhauseni filmit. Kyllä, Harrytalo on kova. Ja tässä on tosiaan indikaattori julkaisu. Mikäs toi PH? Pilluhaukka, mistä toi PH? PH oli lyhenne. En tiedä. No, anyway, tässä on 3280 on tämän numero, tämän kappaleen, kautta 6000. Nämä on kaikki siis limited edition, 6000 kappaleen ollut tähän mennessä jo. 4K Restoration of the Original Negative of Three Worlds of Gulliver. Täytyy sanoa, että nämähän on siis näitä Harryhausenin ensimmäisiä filmejä, It Came From Beneath the Sea. Ja muuten It Came From Beneath the Sea ei julkaistu Suomessa ollenkaan. Joten pitäisköhän mun avata tää boksi sitten joo. Katsotaas, no niin. Nyt pelataan vaarallista peliä. Meikäläinen avaa tästä Harryhausen boksin, koska Harryhausen on sikakovää. Kaikki tietää, että se keksi käytännössä, tai ei keksinyt stop motion animaation, mutta jalosti tämän King Kongista tutun tekniikan, joka, mikä se äijän nimi oli, se alkuperäinen äijä, se, no, ohi, mutta niin kuin jalosti sen tekniikan, ja tämähän oli käytännössä niin kuin, tiedätkö,
50-60-lukujen CGI tätä stop motion animaatio. Mutta nyt kyllä, tässä nyt on unboxattuna tämä hieno boksi. On mahtavaa arttia tässä kyllä. Ja nyt me katsotaan. Oi, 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 mikä vihkonen täältä. Pirut suikale sentä. Onpas mahtavaa. Tässä on 70 sivua. Ja niin kuin siis nyt ei puhuta mistään niin kuin teko kuvakirjasta eikä isosta tekstistä, vaan nyt puhutaan niin kuin, siis täyttä asiaa. Tämä on sikana luettavaa kyllä. Ja varmasti nämä on yleensä tosi hyvin toimitettuja nämä. Three Worlds of Gulliver, täytyy kyllä sanoa, että ei mun suosikkifilmejä. Siis tämä on tämmöinen lastensatufilmi ja ei kauhean hyvä ihan oikeasti. No kaikki tietää tämän Lilliputti-homman, mutta meikäläisen kuppi teitä. Mutta tämä on jo paljon parempi. Tämä on Terror from Outer Space, 20 Million Miles to Earth, William Hopper, John Taylor, Columbia Pictures. Ja tämä oli vuodelta, joo se ei ole pilluhaukka, vaan Powerhouse-film oli toi. Vuodelta 57. Ja tää on julkaistu siis Suomessa myös. Ja täällähän meillä on DVD-video ja sit meillä on Blu-ray disc on täällä. Kyllä. Limited Dual Edition Special Features. Täällä on 5.1 Alternative Soundtrack. Feel audio commentary with Ray Harryhausen. Dennis Murren. Se oli muuten, Dennis Murren oli tekemässä, oliko se Blade Runneria vai Alienia, kun se oli tekemässä. No joo. Hirveästi ekstraa kyllä on. Ja jälleen kerran, kuten sanottu, niin helvetisti on katsottavaa näillä. Hienoja levyjä muuten. Tää, joo, tommonen ja sitten on tommonen. Ja tätä ei siis ole Suomessa julkaistu ikinä. Oliko näissä mitä tekstityksejä? SDH englanti. Ei taida mitään muuta julkaisuissa näissä olla, näissä missään Powerhousein julkaisuissa kyllä. No, helvetin hyvä julkaisija tää. Että mun täytyy joskus tehdä tämmönen Powerhouse, tiedätkö, niin kun semmonen niin kun spotlight kyllä, koska näillä on tosi paljon hyviä ja paljon julkaisuja, just tämmösiä tosi laadukkaita julkaisuja kyllä. Ja nää on muuten numeroitu kaikki, just huomasi. No, tätä mä en näe mitään numeroita tässä. Hei, tossahan ne lukee, juu. Katos, täällä on numerot 41... 42, 43 on tässä, jos toi vittii tarkentaa siihen. Mutta toi on mun mielestä aivan mahtavaa palvelua. Tiedätkö, se innostaa ihmisiä keräämään. 89, 90, 91, 92 lukee tässä. Fumanku on 201, 202, 203. Malauta, siinä olisikin melkoinen kokoelma, kun se olisi kaikki nää niin kuin Powerhouse-kopio. Niin vittu, se olisi kyllä kova jätkä. Mä en ole näin kova jätkä kyllä. Mutta katsotaan sitten. Vielä yksi boksi. Toivottavasti vielä jaksatte katsella meikäläisen juttuja. Pistääs tää vielä. Noin. Beautiful, beautiful, beautiful. Käykää hakemaan. Menkää ostoksille vähän 5 tähden leffadivari. Ui, ui, ui. Ja Powerhouse ja vielä on indikaattoria. Norman J. Warren kokoelma. Tämä on sitä itseään. Norman J. Warren on brittiläinen kauhuelokuvien tekijä. Tämä avaan kanssa aivan varmasti, koska tää on kyllä semmonen, mikä meitsi haluaa hyllyä. Shocking Cinema of Norman J. Warren. Kaikki filmikko siinä on tässä. En tiedä. Satan's Slave. En ole nähnyt. Prey on nähnyt. Ihan sikapaska. Terror on nähnyt. Aika hyvä. Inseminoid on kyllä hauska alien klooni. Ja Blani New Year. En ole muuten nähnyt sitäkään. Että tässä on meitsille kyllä paljon uutta katsottavaa kyllä. Koska tämän meikäläinen haluaa kyllä ehdottomasti hylly. Meillä on jälleen kerran Powerhouse booklet täällä. Oi vitsi. Jumalan kautta, tää on 120 sivua melkein tää. Huhhuh, tässä on kyllä paperia. Ja juttu, tässä on paljon tekstiä. Tässä on paljon kirjaimia, aivan varmasti. Ai saakeli. Kova, ihan sika, törkeen kova julkaisu kyllä. Ja sit, mikäs tää nyt oli? Tää oli nimittäin tuo Hammeri hommassa. Nää on ilmeisesti, no joo. Ui, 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 täällä on näköjään tämmönen. Oi, että. Vaude. Inseminoid juliste. Replikantti. Oi että. Ja Terror. Tässä nämä parhaimmat onkin sitten. Tää on kyllä ihan varmasti hyllykamaa kyllä. Kuulkaas, käykää hakee. Täällä on vielä näitä tämmöisiä loppikartseja sitten joka filmistä. Kyllä tää varmasti niin kun on hinttaansa väärti kyllä.
Hintansa väärti. Ja siis ei mun mielestä noin indikaattorin sivultakaan, ei nämä tämmöiset boksit, niin ei ne mitään kamala edullisia kyllä ole sieltäkään tilattuna. Se. Ja hei, se myös kannattaa huomioida näissä hommissa se, että nyt kun tulee Brexit tuli, niin siis se saattaa hyvinkin jäädä tulliin sitten. Ellei toi, mä en osaa sanoa, että onko toi indikaattorin webbikauppa, niin ottaako ne vielä siitä sen alvin pois. Hei, tämähän on hyvä idea. Nämä on niinku tämmöisiä Blu-ray-bokseja, niin kuin tuossa edessä. Mitkä nämä muuten numerot on? Nämä numerot on 159, 160, 161, 162, 163. Vaan nämä on tämmöisiä, teikö digipäkkä. Vau, wow, tämä on ihan törkeän siisti boksi, kyllä. Satan's Slave. Sitten meillä on Pray. Pray for Death. Sitten meillä on The Terror. Tai pelkkä Terror. Ui, ui, tämä on. Siistiä. Mä tykkään tästä, että täällä on tämmönen juliste-replika tuo sisällä. Ihan sika. Ui, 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 ui. Inseminoid. En ole muuten nähnyt sitten. Se on se joku saakelin ruottalainen kasetti, mikä siitä on ihan paskalla kuvalla. Mutta siis viimeksi olen joskus nähnyt silloin se siltä. Ja ajattelin, että okei, miksi tää on niin kova mainen. Mutta niin kuin, täytyy kyllä katsoa todellakin uudestaan. Olin silloin nuori ja typerä ja tarvitsin rahaa. No, rahaa en saanut. Ja olen vielä typerä, mutta nuori en enää niinkään. Poikki. Leikataan toi pois. Bloody New Year. Hei, tää mua kiinnostaa, koska mun mielestä tämmöset aina kalenterimurhatapahtumat on aina hauskoja juttuja. Siis niinku, miten mä en oo nähnyt tämmöstä. Siis Norman J. Warren ja uusi vuosi on teemana, niin hei, what the hell, miksi mä oon nähnyt tätä vielä? Tosi siisti paketti, todella upea paketti. Tämän meikäläinen ainakin pitää hyllyssä kyllä. Niin jo pako New Yorkista kyllä. Siinä oli tämmöset tällä kertaa tässä jaksossa. Hei, sanotaan vielä hello elokuvan ohjelman sponsoreille ja tietysti kiitetään tietysti viiden tähden elokuvadivaria siellä Näsilinnan kadun ja Satakunnan kadun risteyksessä, jota on kiittäminen näistä hienoista esiteltävistä filmeistä, mitä teille tänään saan esitellä. Menkähän käymään ja muistakaa mainita siinä tiskillä sitten, että tulitte tämän ohjelman nähtyänne sinne, että saadaan vähän kuvaa, että ketkä oikeasti kun katsoo, niin innostuu meneen käymään siinä niin kuin oikeasti. Ja muutenkin hei, pistäkää kommentteja, jos tuli jotain kommenttia kysyttävää. Laittakaa palautetta. Ilman muuta kaikki jutut kiinnostaa kyllä, että mitä olette tästä mieltä ja näin poispäin. Tää oli tämmönen ensimmäinen jakso ja sitten, en tiedä, toivottavasti saadaan toinenkin tehtyä sitten tässä jonkun ajan päästä sitten. Ei mitään. Sitä odotellessani muistakaahan katsella hyviä leffoja ja käydä tosiaan tuolla viiden tähden leffa divarissa ja myös tilata tämä kanava, jos et ole vielä tilannut ja voit ehkä myös liittyä kanavan tukijäseneksi ja jopa sponsorijäseneksi, jos haluat niin tehdä. Mutta that's all. Mulla ei tähän enää tänään lisättävää. Nyt hyvää yötä tai huomenta tai mitä tahansa päivän vuorokauden. Moi!